Alright. Kevät 2011. Täällä ollaan perheen kanssa. Go Rosa, go! Hyvä! Onko? Tää oli jo semmonen mesta, missä mä aina käytiin. Tai siis käydään vieläkin. Se on korkeassa puussa vaan kiinni. Hyvä! Saakko? No kokeiles, ylettyykö Jessesi? Ei se Jesse sinne. Tää on varmaan joku tippu. Ja sano mulle jotain sitten kun mä oon tuolla. 3, 2, 1, go! Halleluja! Joku on Hollywood! Puppukin. Miten? Isi, katso tätä. No. Jos varo. Alkouluhan. Hyvä. Tosi kivan näköistä. Sölleröidin mettä. Oho, kas siitä. No niin, palat.